Kuitenkin se teit sinkun Bad Boys Clubin kanssa. Joo, se oli kova juttu. Perhana, se oli kiva juttu. Et nähdä, ja mä niinku, jos Twist näkee tän, ja Mato ja Järvinen, niin mä haluan niinku tosiaan sanoa, että kiitos kundit teille, että saatiin tehtyä tää juttu. Nimittäin ne on semmosia veijareita pois alta.